tästä kärkikaksikosta kumpikaan ei ole varsinaisesti sprinteri. Ukko Peltosen erikoisuus on ollut useamman kilometrin mittainen erittäin kovaseko maaliin. Olemme täällä Hakulan urheilupuistossa Vantaalla ja SM-kilpailun elitesarja on tullut maaliin hetki sitten ja palkinnot jaettu. Ja Akilleksen valmentaja, huoltaja, mekaniikko, joka paikan höylä, Kapakari Myllyrän tässä vieressä. Miten on nyt, kun kakkostila tuli hienosti? No, täytyy sanoa, että ykköstilähän me haviteltiin, mutta tänään hopeelle. Että kaikki kunnia Joppe Henttalalle, että ajo fiksummin ja kun mä Ukkoa haastattelin, niin musta tuntui vähän, että en TV-ruudussa niin hirveästi katsonut, että ilmeisesti Ukko kuitenkin veti kai enemmän kuin hänen kilpailukaverinsa. No kyllä se ainakin huoltoautoa siltä näytti ja sitten sattui noin vetovuorot aina vastatuuli pätkille. Että. No joukkue toimii ihan hyvin, mutta jossain määrin ehkä tein sitten virheen, että ajoin Jopen kanssa tuolla ja vedin. Että olisi pitänyt vaan varttua, että sieltä olisi tullut muita omia jätkiä, jotka olisivat vähän kiriherkempiä ja sitä kautta ehkä sitten hakee voittoa, mutta tämä on aina spekulointia. Että. No siis joo, meillähän oli todella hyvät asemat siinä 3-4 kierrostinen maaliin, mutta että... Mä ajattelin, että mä pystyn kovalla matkavauhdilla vähän väsyttää ja sitten välillä kun lyö vähän iskuun, niin Joppe siitä vähän hyytyisi, mutta Joppe pystyi säästelemään siinä sen tarvittavan verran, että se oli sitten lopussa sen verran parempi, mitä se nyt sitten oli. Että. Mutta jos jollekin sua voiton muista joukkueista, niin kyllä se on ihan ehdottomasti Joppe. Että kyllä Joppe on tehnyt niin paljon hommitoita ja niin monta vuotta ajanut, että sinänsä ihan... On onnellinen voittajan puolesta totta kai. Joo. Aivan. Mikä on seuraava kilpailu? No keskiviikko meillä alkaa Puolassa mun virolaisen joukkueen kanssa 5-päiväinen etappikisa. Semmoinen kuin, onko se Tour de Solidarnos tai joku tämmöinen vastaava nimeltään. Miten luuletko, että toivut siihen kisaan riittävästi? No joo, kyllä varmasti jalat palautuu, mutta suurin kysymysmerkki on nämä. Kaikki naarmut ja nää, että on niin kuuma keli, että toivoo vaan, että ne ei tulehu, että se on ehkä se suurin murhekryyni tässä tällä hetkellä. Seuraavaksi SFIn mestaruuskilpailuihin. Siellä voittajana tänään Ukko Peltonen, Achilles Green Team.